Ja mielestäni yhteiskunta ei voi olla jonkun pienen äänekkään vähemmistön panttivankina, jos meillä on osa näitä salaliittoteorioita lukevia foliohattuja, jotka ei ota rokotteita. Niin... Jani! Morjes. Melkein ehkä meni täydellisesti tää lähtö. Mä en tiedä, ehkä siinä vähän vilahdettiin meidät ennen kuin lähti toi loko pyöriin. Ollaan melkein jo, tiedätkö sä, ei puhuta näistä, näistä jutuista. Rakkaat kansat, tervetuloa Positiiven Live 15. helmikuuta 2023. Pidetään tässä kello käyntiin 20 minuuttia, käydään ajankohtaisia asioita ja sen jälkeen sitten mennään tuonne foliohattomaailmaan. Mites Kyllä. Juju, millaiset 2 viikkoa? Aika voiset. No, jos aloitetaan nyt ihan tästä Positv-hommasta. Nyt ollaan tehty uutta jaksoa tässä jonkin aikaa jo, ja siellä on ihan todella hienoja juttuja. Muun muassa tämä Suomen ja Ruotsin NATO-fiasko on jälleen käynnissä ja edelleen käynnissä, mikä on tosi mielenkiintoinen juttu. Ja sen perään myös Nord Stream-asiasta tuli uutta, eli tämä, oliko se Seymour Hersh vai mikä se jäjen nimi oli, niin siltä on tullut mahtavaa lisätietoa tästä tapahtumasta. Nämä 2 asiaa on tietysti ollut ensimmäisenä, ja sitten totta kai tämä VKK-tilanne, mikä on ollut kyllä niin kuin todella hämmentävä kuvio. Ja ikään kuin palikat alkaa niin kuin raksahtelemaan kohdilleen koko ajan, että mitä kaikkea tässä on niin kuin tapahtunut. Mitäs sanoo Ville? Joo. Positiiven tuotannosta mä lupasinkin, että mä menen kuvaamaan näitä rokotehaitoista kärsineitä ihmisiä. Mä olin viime lauantaina kuvaamassa koko päivän heitä, ja he kertovat sitten omia kokemuksia, omia tarinoita, mitä he ovat kokeneet. Niin aika järisyttäviä tarinoita tulossa, ja jopa voisi olla yhdestä jopa uutispätkä voisi irrottaa, että se oli aika rajua. Juttuja, että niin kuin lääkäritkin tietää näistä asioista. Tämä tuli selväksi. Ja tämmöistä ainakin positiivinen osa. Joo. Näkyykö siellä kuva kaikille? Joku laittoi, että ei näy mitään. Katsotaan tuolta. Mutta äänetkö kuuluu? Täällä kaikki pitäisi olla kunnossa. Excellent connection. Kaikki pitäisi olla kunnossa. Ja jatketaan. Kaiken pitäisi olla kunnossa, ei pitäisi olla mitään. Jatketaan normia settiä. Joo. Oli kyllä melkomoiset 2 viikkoa. Eihän tässä ole siis, tässä tietysti tämähän on siitä niin kuin ihanaa tehdä tätä, ja kiitoksia kaikille. Siis ensinnäkin kiitoksia kaikille Positiiven tilaajille. Tilatkaa myös te, jotka ette ole tilaajia. Te mahdollistatte kaiken tämän tilaajien varassa. Me nyt ei ihan vielä pystytä pyörittämään tätä, että joudutaan kaivamaan omaa kuvetta ja myymään kaikkea tarpeellista ja muuta, että saadaan tämä kanava pyöritettyä, mutta lisää tilaajia vaan, ja sitä mukaan mitä saadaan enemmän tilaajia, jos pystytään tekemään enemmän sisältöä. Mutta tämä uusin uutisjakso on tosiaan mielenkiintoinen, mitä ollaan tässä työstetty. Johtuen tästä VKK-hässäkästä meillä jäi 1 uutisjakso tekemättä välistä. Se vei täysin oikeastaan tuon viime viikon. Mutta vielä ennen kuin mennään siihen, niin pakko jatkaa aasinsiltana tuosta. Eli nyt tähän uuteen jaksoon tulee myös haastattelu liittyen tästä, kun Lääkäriliitto poisti tämän Nürnbergin koodiston sivuiltaan. Ja Lääkäriliitto vastasi meille, kun me kysyttiin sähköpostissa. Eivät kuitenkaan vastanneet niihin kysymyksiin, mutta vastasi kuitenkin sähköpostiin. Ja kiitos heille siitä. Tämä on hyvin huolestuttava tilanne, vaikka... Ja tämä pitäisi oikeastaan olla jokaisen tiedossa. Jokaisen pitäisi tiedostaa tämä, että Nürnbergin säännöstö nimenomaan takaa kansalaisille tällaisen ylikansallisen suojan. Jos niin kuin mopo lähtee käsistä Krista Kiurulla tai Mika Mengele, eikun Rämetillä, niin jos siellä lähtee, niin kuin, että ruvetaan tekemään siis ihmiskokeita tällaisella geeniterapiainjektiolla tai muita, mitä tässä nyt on pari vuotta harrastettu, niin Nürnbergin koodisto on nimenomaan, kun se on ylikansallinen suoja sitä vastaan, että kukaan lääkäri ei voi tulla sanomaan, että hei, mä en tiennyt. Niin, mä tottelin käsky. Mä tottelin vaan käsky. Että se, niin kuin tavallaan, se siirtää vastuun jokaiselle niin. Tekijälle itselleen.
Ja nyt sanotaan sitten, että se ollaan korvattu Helsingin julistuksella, mutta Helsingin julistus on enemmän tällaista kliinistä ohjeistusta. Ja meillä tulee Tamara Tuumisen hyvä haastattelu uusimpaan uutislähestykseen nimenomaan liittyen tästä. Eli tämä Helsingin julistus ei ole niin kuin oikeudellisesti samassa asemassa ylikansallinen ihmisoikeus kuin Helsingin julistus. Helsingin julistus koskee enemmän tiedettä. Onko niin, että Helsingin julistuksessa ei ole tätä tämmöistä vastuun? Niin, joo, joo, pykälää. Niin, ja sillä tavallaan nimenomaan nyt puhutaan niin kuin uhrin, eli jos sä joudut lääkekokeen uhriksi, jos jossakin maassa vaihtuu yhtäkkiä, tulee fasistinen hallinto ja ruvetaan sulkemaan kaupunkeja. Ja ruvetaan laittaa ihmisiin geeniterapia, injektioita, jotka ei tutkittu ollenkaan, niin jotka aiheuttaa vaikka mitä tahansa kuolemia. Tai... Niin Helsingin julistus tavallaan koskee sitä, että miten sitä kliinistä tutkimusta pitää tehdä siellä, ja se on niin kuin fokusoitunut siihen tutkimukseen, mutta ympäri on nimenomaan sen uhrin, joka joutuu sen uudesta takaa niin kuin ylikansallisen ihmisoikeuden sulle, että sua ei voida käyttää ihmiskokeessa ilman, että noudatetaan tätä Nürnbergin säännöstä. Hmm. Ja kyllä tämä haisee nyt siltä, että kyllähän lääkärit tietää. Pestäänkö mitkä tässä nyt käsiä jostain no siis, jo tapahtuneesta asiasta? Siis, no jos ajatellaan, että siirretään niin kuin ylikansallista ihmisoikeudellista suojaa, ruvetaan piilottamaan. Siis Lääkäriliittohan on tietysti, niin kuin Tamara Tuuminenkin tuo hyvin tässä haastattelussa esiin, että sehän on niin kuin ammattiliittoon verrattava järjestö. Eli hehän eivät ole mikään lainsäätäjä, eikä lainvalvoja, eikä tuomioistuin. Mutta erittäin huolestuttava kehitys, ja kyllä tuolta kunnon foliohatut tietää, että mistä on kyse, että WHO ajaa niin kuin tätä pandemiasopimusta lujaa sisään, ja samaan aikaan nämä katastrofaaliset haittavaikutukset tulee esiin perheissä, yrityksissä. Siis mun ikäiset kaverit, kun me istutaan alas ja jutellaan niin kuin tuttien kanssa, niin kolmasosa juttelusta menee, kun he kertoo, kuinka niin kuin naapurit on sairastunut tai on tullut aivoinfarkteja. Eihän sellaista ollut 3 vuotta. Mikä asia on muuttunut viimeisen 3 vuoden aikana? Ja milloin nämä alkoi? Niin. Ainoa niin kuin kansanterveydellinen iso asia, mikä on muuttunut, niin näyttäisi olevan niin kuin rokotukset. Sokkona piikkiä hihaa. Okei, ja sitten oli tämä VKK-homma. Sehän oli siis viimeksi, kun ollaan tehty lähetys, niin oltiin vähän sillä lailla odottavaisin mielin, että onkohan meillä niin kuin, onkohan puolueessa sääntöjen vastaisesti ja lainvastaisesti koolle kutsuttu puoluekokous, jossa yritetään tehdä vallankaappaus ja syrjäyttää niin kuin vallassa oleva puoluehallitus. Ja mukaan lukien allekirjoittanut, ja niinhän siinä tapahtui, että sellainen laiton kokous pidettiin maanantaina, ja siellä sitten oli syrjäytetty mut ja Jarno, ja mä erosin sitten tietysti, siitä ei tullut mitään tiedotetta siitä kokouksesta eikä mitään, eli kauheat huhut rupesi liikkumaan. Juuri, meni muutama päivä ennen kuin se tuli. Siinä meni, ja sitten rupesi tulemaan niin kuin silminnäkijä havaintoja, että nyt on valittu uusi. Huhuja alkoi tulemaan, tai oliko se enemmänkin, että musta tuntuu, että itsekin vähän niin kuin naureskelin mielessäni, että voisiko sieltä tulla tällainen hallitus, että se olisi niin kuin ne, eihän tällaista hallitusta nyt, että naurettiin vähän, että voiko täällä tulla tämmöinen hallitus, ja sitten kun se tuli, niin se oli just semmoinen hallitus, mitä oltiin, että miten tämä voi edes mennä läpi, että ihan käsittämätöntä, että alkaa tämmöinen niin sanottu mustamaalauskampanja levelissä Junnun toimesta, joka syyttää muun muassa Ilkkaa siitä, että Ilkka pyrkii valta-asemaan. Joo. Ja tämän kaiken jälkeen hän on itse siellä varapuheenjohtajana Ilkan paikalla. Eikö tämä nyt ole niin kuin, sit tavallaan se, että kun siinä oli tämä pointti, että teitä oli vain 3 enää hallituksessa, ja Suja ja Arnon mielipiteet alkoi erkana ehkä vähän Anosta, tai teillä olisi ollut hallituksessa valtaa Anon yli, koska tasatilanteessahan puheenjohtajana hän ratkaisee. Niin nythän tilanne on sitten taas se, että niin kuin nyt siellä hallituksessa on Anon vaimo. Joo, tämä on varmaan ensimmäistä kertaa siis Suomen parlamentaarisessa historiassa, että eduskuntapuolueen puoluehallituksessa on siis puheenjohtaja ja puheenjohtajan vaimo, jotka käyttävät nelihenkisessä hallituksessa valtaa. Ja voi kuvitella, että kuinka aviovaimo ja mies, kuinka samaa mieltä ne on. Kyllä. Ja 2-2 tilanteessa, koska Ano jatkaa puheenjohtajana, niin sehän on silloin selvä peli. Ja tämä vaimo, terveisiä vaan sinne, jos katsoo, niin ei ole ollut missään poliittisessa roolissa ikänä eikä tehnyt yhtään mitään. Ja on kyllä muutaman lauseen vaihtanut hänen kanssaan, mutta useimmiten hiljaa. Ja myöskään näillä muilla ei ole
politiikan kokemusta, mutta sehän lähti sitten siitä, tavallaan mä nostin kädet pystyyn ja katsoin, että tässä yritetään viedä nyt meidän fokusta, Positv-fokus, meidän työn fokusta, kaikki tämä niin kuin 2 vuotta, mikä oli tehty valtavasti, yritetään viedä niin kuin väärään suuntaan, eli taistelemaan niin kuin sitten puolueesta, ja oli kyllä siis tietysti valtava pettymys, että tämä meni tällaiseksi, mutta sitten toisaalta valtava helpotus, kun sai lyödä hanskat tiskiin niin kuin selkä suorana ja todeta, että tehtiin työkalu perustuslain puolustamiselle suomalaisille, saatiin kansanliikeaikaa ja kaikki muut skenaariot huomioitiin. Paitsi sitä, että puheenjohtaja rupeaa toimimaan laittomasti. Sitä ei ollut riskianalyysissä. Mm-hmm. Sitten tässä oli, niin kuin sä puhuit ainakin tämmöisestä, niin kuin, että ihan perustamiskokouksessa silloin ihan alkuaikoina te olette mennyt sinne perustamaan sitä. Ja siellä oli yllättäen ollut yhtäkkiä jotain tuntemattomia ylimääräisiä tyyppejä, jotain Anon kavereita. Että joo, että nääkin tulee nyt jäseneksi tänne hallitukseen. Kaikki on sellainen, että ketä noi on. Että noi on ihan hyviä tyyppejä. Että mikä tässäkin on ollut ikään kuin motiivi, että onko se alun perin ollut jo ikään kuin ajatuksena suojata oma päätösvalta tämmöisillä hyvillä ystävillä, jotka niin kuin tulee sitten tarpeen tullen äänestämään, jos tilanne menee vaikeaksi. En mä tiedä, että nämä on tämmöisiä spekulaatioita, mutta onhan se niin kuin erikoista. Että jos sovitaan joku perustamiskokous, että kaikki avainhenkilöt on jo sovittu ja mennään paikalle, niin siellä on yllättäen ylimääräisiä henkilöitä, niin eihän tämä nyt kuulu mikään niin kuin normaaliin toimintaan, vai kuuluuko? Joo. Siis spekulaatioitahan riittää, ja sitten tämähän on tosi ikävä juttu niin kuin kentällä oleville ihmisille, jotka on myös laittanut omaa rahaa, omaa työtä, kaikkea muuta. Että kyllä tämä niin kuin sellainen tuplakeskisormen näyttö on niin kuin mieheltä ja aviovaimolta sille kaikelle työlle, mitä ihmiset on tehnyt tässä 2 vuoden aikana. Plus, että sitten kun valta kuuluu kansalle, eli siis puolueen nimi on Valta kuuluu kansalle, minkä mun ymmärryksen mukaan sä oot itse asiassa ilmeisesti keksinyt tämän nimen tai idean heittänyt ilmoille. Se oli dokumenttisarja, mitä mä rupesin tekemään, mikä Ville tuli sitten 3:osassa mukaan. Juu. Ja sen dokumenttisarjan nimen, mä laitoin sen dokumenttisarjan nimeksi Valta kuuluu kansalle. Ja Valta kuuluu kansalle. Ja sitten sä järjestit tämän epävirallisen ohjaajan antavan äänestyksen VKK:n sähköpostin kautta, missä äänestystulos oli, olisiko ollut noin 57-41. Niin, eli tavallaan selvästi myös niin kuin VKK:n jäsenistö oli sitä mieltä, että tähän suuntaan voitaisiin mennä, mutta siitäkään ei sitten valta kuulu kansalle puolueessa sitten kuitenkaan niin kuin välttämättä sitten kunnioitettu tämmöistä ajatusta. Muutama minuutti vielä tästä, ja sitten siirrytään seuraaviin aiheisiin. Sen verran pakko sanoa, että niin kuin mä sanoin siinä tiedotteessa ja mikä nousi hienosti mediassa kyllä läpi, mä sanoin, että jos tästä niin kuin jotain hyvää seuraa, tai niin kuin, että aina pitää ajatella, kaikista aina seuraa jotain ja muuta, ja mun mielestä se, jos se hyvä seuraus on tästä se, että pienpuolueella on ensimmäistä kertaa täyslista, kun mennään eduskuntavaaleihin Suomen historiassa, niin yksikään euro ei ole mennyt keltäkään hukkaan, eikä yksikään työtunti ole mennyt hukkaan, koska tavallaan ei pidä rakastua nimiä ja ei pidä niin kuin tavallaan tällaisia, vaan pitää katsoa, että mikä on se yhteinen päämäärä, mihin ollaan menossa. Ja ne nimet ja muut on siellä sitten toisarvoisia, kun tulee tällaisia tilanteita. Ja nyt ainakin näyttää, mä en tiedä, mä näin, että Ossi Tiihonen oli laittanut jonkun twiitin, että oliko 160 10. ehdokasta. Juu. Ja siihen tuli vielä päälle. Siihen vielä päälle, eli aika lähellä on. Onko se 200? Ja onko siinä nyt, siellä on Suomen Kansa ensin, Kristallipuolue. Vapauden liitto ja sitten vallankumouspuolue, eli neljän puolen lista, että erittäin innolla odotetaan tietysti, mitä vaaleja tuo. Ja sellainen pikku muutama asia vielä. Yksi oli se, että Junnu ja Slimmi täällä on tuoli tyhjänä, kumpikaan ei ollut selkärankaa ilmoittautua tänne. Kutsu on edelleen voimassa, hyvässä hengessä voi tulla keskustelemaan. Olen itse huomannut, että katsoin viime leveliä jonkin aikaa, en sit jaksanut enää, että täysin sama skeidan jauhaminen siellä on vaan jatkunut. Että se, mitä mä toivoisin, että niinku sellaisesta kunnioituksesta tavallaan kaikkia niitä ihmisiä kohtaan, niin jos sä pääset tollaiseen asemaan, oli sitten laittomasti niin, tai ei, niin jos sä pääset johtamaan puoluetta, niin silloin olisi tärkeää tehdä politiikkaa ja poliittisia avauksia. Ja jos politiikka perustuu siihen, että musta maalataan entisiä puolueen jäseniä, niin se on kyllä niin heikoilla kantamilla, että sille ei ääniä voiteta. Että nyt kannattaisi kääntää kellot eteenpäin ja ruveta katsomaan, että itse asiassa minkälaisia poliittisia avauksia, mitä mielipiteitä ja mitä asioita haluaa ajaa. Joo, ja tässä vielä joku tuolla jotain puhuukin, niin ihan selvennykseksi vielä, että
oliko se niin, että VKK-säännöissä luki, että pitää olla 4 jäsentä hallituksessa, mutta VKK-säännöissä ei lue, jos yksi jäsen lähtee pois, että mitä silloin tehdään. Tällöin siirrytään yhdistyslain puoleen ja katsotaan, mitä siellä lukee. Yhdistyslaissa lukee, että hallitus voi toimia 3 jäsenellä, joten ei sinänsä ollut mitään ongelmaa hallituksen toimivuudelle. No siis yleensä silloin, kun sä teet jotain laitonta tai väärää tai muuta, niin sulla on 2 vaihtoehtoa. Sä nostat käden pystyyn ja sanot, että okei, mokattiin, korjataan tämä moka. Tai toinen vaihtoehto on hyökätä. Ja sieltähän alkoi vaikka mitä hyökkäyksiä, perättömiä syytöksiä, vaikka mitä, mutta tämä oli niinku yksi, että sitten alettiin syyttämään tämän uuden puoluesihteerin toimesta siitä, että meidän edellinen hallitus 3 hengellä olisi ollut laiton. Mutta kun ihmiset ei erota niinku mikä on laki ja mikä on säännöt, eli VKK:n säännöissä lukee, että puoluehallitukseen kuuluu 4 jäsentä. Mm-hmm. Kuuluu. Jos yksi ero, niin ei siellä lue, että mitä pitää tehdä. Mm. Yhdistyslaissa lukee, että pitää olla vähintään 3. Silloin, ja silloin, kun säännöissä ei lue mitään, mikä liittyy siihen, niin mennään yhdistyslain mukaan. Juurikin. Se on niin kuin täysin selkeä homma. Ja jos olisi ollut laiton, niin sitten se olisi puheenjohtajan pitänyt tehdä kauan sitten. Mm. Että se tapahtui lokakuussa se ero. Tällaista politiikkaa, ja useampi poliitikko on sanonut niin, että raju juttu on aina se, että kun ne omat puukottaa selkää. Että kyllä se, niin kuin se ulkopuolisen paineen ja muun haltsaat. Siis pakko sanoa, että siis mä olin oikeasti ihan shokissa. Niin. Siis mä olin ihan shokissa silloin sunnuntai, kun mä katsoin. Mä olin, että mitä helvettiä, mä olen jotenkin pitänyt tätä meidän koko kenttää ikään kuin, että meidän pidetään yhtä. Me pidetään täällä yhtä, eikä me ruveta tämmöistä hölynpölyä niin kuin vittu toisistamme niin kuin laittaa. Niin tää oli, niin kuin, tää oli niin käsittämätöntä. Sitten mulle vasta alkoi, mä muistan, kun oli näitä Malinen juttuja sun muita. Mä olin, että miksi noin tekee? Olli Posti, Tuomas Malinen, Juha Hirvelä. Sitten alkoi selviä, koska mä lakkasin itse silloin katsomasta Leveliä, koska mun on ihan naurettava. Mitä tämmöistä niin kuin jotain ihmisten henkilökohtaisia tai tekstiviestejä, jotain niin kuin, että ihan niin kuin spede-hommia. Ja, mutta sitten mä kuulin just, että mä näin Juho Hirvelän ja Olli Postin näin, ja kertoi molemmat, että niitä on molempia maalitettu. Se on, että mitä helvetin paskaa tää on, että jäpät puhuu olevansa jotain saakeli heränneitä ja henkisesti jotenkin, tiedätkö, niin kuin pitkällä tai jotain, ja vittu, eihän toi kuulu mikään henkisen niin kuin oppeihin tai yhtään mihinkään tuommoinen toiminta. Et mun mielestä toi on niin kuin ihan lapsellista kamaa, et suoraan niin voisiko sanoa kindergarten-osastoa. Mä en itse asiassa tiennyt, mä kuulin nämä sitten vasta kans jälkeenpäin, että en ole seurannut niitä. Niin siis mä lopetin katsoa Leveliä siinä vaiheessa, kun mä kyllästyin siihen, kun se joku painelee koko ajan niitä satanan pommeja ja niitä, niin mä olin sellainen, että muuten ehkä voisin katsoa, mutta kun joka välissä on pommi ja joka välissä on juttu, mutta niin kuin, nämä on niin kuin sillä, että itse vähän niin kuin ehkä arvostan enemmän semmoista asiapitoisempaa ohjelmaa. Kaikki kunnia heille, mitä he ovat tehneet ja tuoneet niitä juttuja esille, en tarkoita sillain, vaan sillain vaan, että mä en ehkä itse vaan niin kuin, mun mielestä on ok, että jokaisessa, että tätä muutosta tehdään jokaisella osa-alueella, jokaisella puolella, se on mun mielestä fine. Se ei vaan välttämättä ole mulle, mutta siinä vaiheessa, kun ruvetaan ihmisiä maalittamaan tai jonkinnäköisiä niin kuin henkilökohtaisia juttuja levitteleen tai jotain huhuja, niin silloin mun mielestä mennään vaan niin kuin ihan mönkään. Kyllä. Et se on vaan niin kuin, se on hävytöntä. Se on hävytöntä, ja sitten se myös niin kuin vie uskottavuutta niin kuin täysin, koska jos sä käytät tuollaista samaa metodia, mitä niin kuin valtamedia käyttää musta maalaamiseen, Mä joudun keskeyttämään nyt tämän, koska aika rientää. No niin, tämä oli tässä. Hyvä. Mä menen tuohon vaalivaikuttamiseen. Joo. Te puhutte vaaleista ja niin edelleen. Niin voi, meillä on muutama sellainen kuva, niin mitä mieltä olet? Ainakin näkyy. Nyt pitäisi alkaa kuulua ääni. Nyt voit ruveta. Aloitetaan alusta. Okei. Okay. No siellä, että Google varautuu torjumaan Suomen vaaleihin kohdistuvia vaikutusyrityksiä. Tekno jätti Googlellaan 4 tavoitetta ajattavanaan Suomen hallitusohjelmaan, sanoo Googlen yhteiskuntasuhteista vastaava Heidi Jern. Miltä tämä nyt vaikuttaa, että niin kun tuommoinen iso firma Google alkaa
olemaan täällä meidän kentällä. Siinä on mitään uutta. Se on sama, mitä nämä kaikki tekevät, kaikki siis, isot mediat. Eli siis tästähän päästään suoraan niissä Trumpin vaaleihin, milloin selvisi, kuinka paljon. Google oli itse asiassa vaikuttanut, pystyttiin laskemaan, että noin 10 miljoonaan ääneen jopa suoranaisesti. Google esimerkiksi jätti muistuttamatta kaikkia republikaaniehdokkaita, että pitää mennä äänestämään, mutta muistutti kaikki demokraattijäseniä. Tämmöisiä monenlaisia. Sitten oli tämä just tämä tämmöinen tavallaan niin kuin eli niin kuin mitä asioita nostetaan esille ja mitä painetaan alas. Eli totta kai pakko nostaa sit myös esimerkiksi, tämä nyt ei ihan suoranaisesti liity, mutta osittain liittyy tämä, eli milloin tuli nämä Biden, Hunter Bidenin laptop-asiat, mikä painettiin sitten alas juuri ennen vaaleja, Russian disinformation, joka sitten nyt on paljastunut, että eihän se ollutkaan. Mutta mikä vaikutus sillä olisi voinut olla vaaleissa? Eli jos meillä on siellä Google, me kaikki tiedetään, minkälainen Google on. Googlehan on siis tämmöinen, voisiko sanoa woke-tyyppinen järjestö, joka näkee ikään kuin, että mikä on ikään kuin universaali oikea totuus ja toimii sen mukaan. Eli painaa semmoista materiaalia alas, mikä he näkevät, mikä on ikään kuin ei-totuutta. Oma agendaansa ja painaa toisiin alas, niin ei voi olla kauhean hyvä asia, jos ne rupeaa vaikuttaa niin kuin maiden sisäisiin vaaleihin. Toihan on niin kuin melkein rikososasto, voisiko näin sanoa. No, mä otan täältä vielä yhden lausun, mikä on suoraan otettu sieltä. Eli haluamme torjua väärää tietoa ja mahdollista disinformaatiota. Samalla haluamme tarjota pääsyn luotettavaan tietoon äänestyspäätösten tueksi sekä tukea ehdokkaita ja mediaa toimimaan turvallisesti netissä, järjestää Googlen vaalitoimi. Ja mä luulen, että jos tästä vetäisi niin kuin jonkun Stasi-ajan Saksan ohjeistuksen, mediaohjeistuksen, niin mä olen, että toi on aika lailla yksi yhteen. Että mahdollisen disinformaation torjuntahan tarkoittaa sitä, että informaatio ei välttämättä ole disinformaatio, vaan se on mahdollisesti disinformaatio. Eli sillä, että sanotaan, että mahdollisesti torjuu mahdollisen disinformaation, tarkoitetaan, että voi torjua ihan minkä informaation haluaa. Se on mahdollista disinformaatiota. Että sillä lailla täytyy sanoa, että oli muotoiltu. Hei, mun on pakko, sä keskeytit mut vielä siinä VKK-asiassa. Mä unohdin tehdä sen paljastuksen. Aha. Mulla on yksi paljastus. Jaha. Kaikille katsojille. Sitten mennään tauolle ja sitten aloitetaan hommilla. Eli hommahan meni sitten niin, että et kun tätä kerta kaikkiaan ei Ano suostunut kutsumaan tätä puoluehallitusta koolle. Ja puoluehallitus on niin kuin puolueen tärkein päättävä ja kuinka, elin. Kuinka kauan pitkään se pitkitti tätä hallituksen kokousta? No ei tänä vuonna kertaakaan. Juu. Oliko viime vuonnakin? No siis viime vuonna ensimmäiset asiat, jotka mä oon vaatinut nostettavaksi elokuun lopussa, niin ei niitä ole vieläkään. Niitä ei suostuttu ottamaan niitä asioita käsittelyyn. No sitten tavallaan on sanottu, että jos puheenjohtaja on estynyt, niin varapuheenjohtaja kutsuu kokoukset koolle ja hoitaa kokoukset. Mä koin, että puheenjohtaja on estynyt, kun puheenjohtaja ei suostu kutsumaan kokousta koolle, ja kutsuin kokouksen koolle, puoluehallituksen kokouksen. Ja me pidettiin 4.2. siis lauantaina pidettiin puoluehallituksen kokous, ja nimettiin puolueelle 16 uutta jäsentä. Tämä kokous on täysin, siis mun mielestä tämä on paljon laillisempi kokous kuin se laittomasti koolle kutsuttu ja pidetty maanantaina. Ja nyt nämä uudet jäsenet on sitten kutsuneet uuden ylimääräisen puoluekokouksen koolle, jossa valitaan puolueelle hallitus, ja se on kutsuttu 2 päivää sitten koolle, ja nyt sitten, kun en itse ole puolueessa enää, niin seurataan tätä sitten toimittajina. Eli tässä on kyllä nyt kova uutinen tähän pöytään, ja nyt mennään tauolle, sitten mennään eteenpäin. No ei vielä mennä tauolle, vielä kesken, vielä okei, mutta hyvä paljastus tähän väliin. Saanko tuossa kysyä semmoiseen, tiedät sä, että onko kukaan tehnyt sitä moitekannetta koskien tätä toista kokousta? No mä keskustelin heidän kanssakin. He oli ajatellut sen niin päin, että parempi nyt kutsua koolle ja vaihtaa se hallitus. Jos ei he suostu kutsumaan, niin sitten se on tietysti taas yksi peruste lisää sinne. Onpa mielenkiintoinen, mutta joo. Oliko Jujulla vielä tähän jotain? Voitko näyttää vielä sen kuvan sieltä, mikä äsken oli, että mä pääsen kanssa mukaan? Vaalivaikuttamista on luvassa. Siis sitä on tehty koko ajan. Sitä on pelustettu. Kaikki nämä gallupit on vaalivaikuttamista. Ne on pahimmillaan vaalivaikuttamista. Ne alkoi Koiviston ajoilta. Että niin kuin luodaan ihmisille se mielikuva. Eihän kukaan halua äänestää häviäjää. Tai niin kuin, tavallaan sillä tavalla, että jos olet liikkuva äänestäjä, niin sähän haluat olla kahvipöydässä voittajien kanssa. Ja kaikki tämä niin kuin
mistä uutisoidaan, mistä ei, ketä nostetaan, ketä ei. Media on tehnyt kautta aikojen vaalivaikuttamista. Ennen kaikilla puolueilla oli avoimesti omat mediat. No on vieläkin, mutta ei niin isossa roolissa kuin ennen. Mutta media ilmoitti, niin kuin, että kenen asialla tässä ollaan. Joo, ja tuollaisia ovelia juttuja, kuten jossain vaiheessa, oliko se näin, että aikaisemmin VKK oli mukana kallupeissa, mutta sitten se siirrettiin, kun se vähän liian isoksi, niin se siirrettiinkin muihin. Joo, se meni liikennytin ohi, niin sitten se katsoi, että sitten se oli niin kuin muut boksiin. Että tämmöisiä hienovaraisia, todellaisia, niin kuin monenlaisia tapoja pystyy, kyllä, niin kuin, kuinka pystyy vaikuttaa tollain ikään kuin kenenkään huomaamatta. Et kyllä VKK:sta kasvoi liian vaarallinen uhka tälle konsensusdemonikratialle. No niin. Legendaarinen sana. Selvä. Hieno sana. Tämän jälkeen sitten meillä alkaakin keskustelu. No niin. Eli ufoja on tulossa. Laitetaan siihen vähän pientä kevennystä ja sen jälkeen. Logolla varmaan ensiksi. Ihan sama kuin päin. Ja sitten tulee Runebergin tuonne. Kyllä tulee. Joo. No niin, ei mitään.